Metsä. Meistä jokaisella on suhde siihen, eikä ihme, sillä Suomi on Euroopan metsäisin maa. Maamme pinta-alasta peräti 2/3 luetaan metsämaaksi. Siinä missä karhu on kansalliseläimemme, metsät ovat kansallisaarteemme. Suomessa kasvaa jokaista asukasta kohden 4 hehtaaria metsää, yli 3 kertaa enemmän kuin Euroopassa keskimäärin. Mutta metsiä on monenlaisia, niin kuin myös käsityksiä metsästä, ja ne muuttuvat, kuten ovat aina muuttuneet. Täällä koivun ja tähden maassa suhteemme metsään on peili, joka heijastaa aikaamme ja arvojamme. Suomi ja suomalaiset ovat seisoneet puujaloilla siitä lähtien, kun väki Pohjolaan jääkauden väistyttyä asettui. Suuren mittakaavan puunjalostus alkoi tervanpoltosta. Laivojen rakentajat janosivat aikansa mustaa kultaa. Suomesta tuli Euroopan merkittävin tervantuottaja. Ensimmäinen varsinainen metsäteollisuus oli kuitenkin sahateollisuutta. Sahoista tuli pian Suomen tärkeimpiä työllistäjiä. 100 vuotta sitten niiden määrä oli noussut yli 600. 50-luvulla metsäteollisuuden osuus maamme vientituloista ylitti 80%. Sodasta toipuva maailma tarvitsi paperia ja sahatavaraa. Suomi elää metsästä -sanonnalle oli tukeva perusta. Pitkään metsätalous oli hyvin työvoimavaltaista. Puut kaadettiin käsin ja kuljetettiin metsästä suomenhevosten vetäminä. Uittokulttuuri kukoisti. Pian justeerit saivat kuitenkin tehdä tilaa moottorisahoille ja hevoskyyti motorisoiduille hevosvoimille. Vierumäki tunnetaan huippu-urheilijoita valmentavasta urheiluopistostaan. Se on ollut myös suomalaisen sahateollisuuden huipulla aina siitä saakka, kun Evon metsäkoulussa opintiellä ollut karjalaisnuorukainen Eino Kolli alkoi 50-luvulla kehittää Päijät-Hämeen sydämessä sahatavaran tuotantoa. Kolli oli poikkeuksellinen metsäpatruuna, joka uskoi luovuuteen ja tuotekehitykseen. Hän haistoi metsän monet mahdollisuudet
ja loi epäilijöistä huolimatta Suomen merkittävimpiin lukeutuvan saha-alan yrityksen, joskus hieman härkäpäisestikin omaa tietään kulkien. Onnistuakseen Metsäpatruuna tarvitsi luottohenkilöitä. Lahtelainen Yrjö Torikka oli yksi heistä. Mitkä Eino Kollin ominaisuuksista purisi tänä päivänä, niin kyllä mä luulen, että se perusuteliaisuus ja selvän otto siitä, voisiko tuon homman tehdä paremmin ja edullisemmin, niin sitä ajattelutapaa tarvitaan varmaankin. Hän oli myöskin ihan säälimätön itseään kohtaan. En nyt käyttäisi nimeä työhullu, mutta varmaan teki pitkää päivää ja ajatukset askarteli aina niissä. Ensimmäinen ihminen, joka aamun harrastuksessa meni lautatarralle, oli johtaja itse. Hän halusi varmistaa, että kaikki on paikallaan. Ja tässä tullaan yhteen Einon vahvuuteen. Hän piti työntekijöistään huolta. Ketään ei koskaan vaikeinakaan aikoina pantu kilometritehtaan. Saha soi Vierumäellä yhä. Toinen tunnettu sahasuku, Koprat, hankki Vierumäen sahateollisuuden Kolleelta itselleen vuonna 1990. Nimi muuttui Versowoodiksi. Se on yhä Suomen suurin yksityinen saha-alan yritys. Sahatavaran lisäksi tuotantolaitoksilla valmistuu liimapuuta, puupakkauksia, pellettejä sekä monenlaisia puupohjaisia tuotteita puutarhojen ja maatalouden käyttöön. Yli puolet tuotannosta menee vientiin. Toimitusjohtaja Ville Kopran mukaan monilla on aikansa elänyt käsitys sahateollisuudesta. Nykyisin sahat ovat pitkälle automatisoituneita ja raskas fyysinen työ on muuttunut tuotannon valvomiseksi. Osaavasta työvoimasta alkaa olla huutava pula. Ei työ ole niin fyysistä enää kuin se oli vaikka 20 vuotta sitten. Ja ei ole enää niin silmämääräistä, että ei ole niitä maanantai- tai perjantai-päiviä, että koneet tekee aika säntillisesti päivästä toiseen. Meillä pitää olla osaavia huippukavereita valvomassa taas, että ne koneet toimii ja pitää olla niin kuin taitavia osaavia henkilöitä tietenkin firmassa töissä. Meillä oli ammattikorkeakouluja täällä Suomessa toistakymmentä, mikä koulutti meidän alan osaajia. Tänä päivänä niitä on niin kuin muutama, mistä voit niin kuin toimialalle hankkiutua. Ja tämmöistä toimihenkilötason ihmisiä, niin jos 150 jää eläkkeelle vuosittain, niin sinne tulee 340 uutta kaveria. Olen huolestunut siitä, että tämä kärjistyy tulevina vuosina ja ennen kuin tämä saadaan jollain tavalla korjattua,
niin tässä menee vuosia ennen kuin sit niitä alkaa niitä uusia koulutettuja ihmisiä olemaan. Et odottaisin, että valtiovallankin pitää meidän tämmöisille tärkeille toimialoille ihmisiä kouluttaa. Kyllä me nimenomaan tarvitaan niitä vahvoja niin kuin osaajia sinne keskitasoon. Tarvitaan hyviä työjohtajia, tarvitaan hyviä sähköautomaatio-osaajia, hyviä kunnossapitoihmisiä, hyviä myynnin kavereita ja monella eri tasolla ja erilaisiin toimintoihin. Mutta maassa koulutetaan tämmöistä niin kuin toimialaa osaajia niin kuin liian vähän. Kyllä meidän pitää aina miettiä se yksittäinen puu, niin kuin, että miten me pystytään hyödyntämään se mahdollisimman tehokkaasti ja järkevästi. Joskus tuntuu, että se unohtuu se ajatus sieltä, että pitää katsoa se koko tukkipuu niin kuin kokonaisvaltaisesti ja hyödynnetään ne eri puunosat sieltä mahdollisimman oikein ja tehokkaasti ja mahdollisimman niin kuin arvoa lisäävästi. Kyllä se vaan valitettavaa on, että Suomi on aika betoniin valettu maa ollut niin kuin pitkät ajat ja monet rakennusmääräykset on tehty aika puuvastaisesti ja me ollaan viime vuosina koetettu muuttaa niin palomääräyksiä kuin erilaisia rakentamisen määräyksiä puulle paremmin sopivammaksi, mutta että me ollaan ehkä osattu sitä edunvalvontaa tehdä puu- ja metsäalan niin kuin sitä olisi pitänyt vuosikaudet tehdä ja siinä on ehkä ollut sit kilpailevat materiaalit, mestareita, betoni ja teräs. Kyllä se asenne, vamma on monta kertaa. Me pidetään itseämme mielellään puukansana, mutta että kyllä meillä paljon opittavaa on jostain muusta Pohjoismaasta, missä monta kertaa ne materiaalit on paljon paremmin sovussa keskenään. Ei katsota pelkin puusilmin tai betonisilmin tai lasisilmin, vaan pistetään oikeita materiaalia oikeisiin paikkoihin ja tehdään parhaita ratkaisuja asiakkaalle, niin siihen suomalaistenkin pitäisi taipua ja siinä on puulla kyllä paikkansa. Suomalainen puuhan tunnetaan maailmalle hyvän laatunsa ja ehkä mainioiden toimijoidenkin puolelta, että me tehdään myös teknisesti erittäin hyvälaatuista saatavaraa, mitä asiakkaat arvostaa ympäri maailmaa. Tietenkin kaikkinensa ehkä puulle. Se uusiutuvuus on aika iso juttu tulevaisuuteen ja kaikki tämmöiset hiilidioksidin sitomiset ja ympäristöystävälliset ja ekotehokkaat niin kuin ratkaisut on vaan niin kuin päivän juttuja nimiä. Meidän kuitenkin raaka-aine tulee 100% Suomen metsistä ja on uusiutuva materiaali ja sitä arvostetaan. Puu taipuu moneksi, se on nopea monesti työstää ja näyttävä esteettisesti ja se on elastinen materiaali. Sillä on monia hyviä puolia, mitä niin kuin eri markkinoissa arvostetaan. Puun edut ekologisena, terveellisenä ja myös poikkeuksellisen näyttävänä rakennusaineena tunnustetaan laajalti. Arkkitehtuuristaan palkitun Jyväskylän Kuokkalan kirkon sisänäkymää hallitsee taidokas, verkkoa muistuttava kattorakenne. Kirkon naapurissa kohoaa maailmankin mitassa ainutlaatuinen puukuokan kerrostaloalue. Puukerrostalon hiilijalanjälki
on selvästi betonista kerrostaloa pienempi. Koska puiset kerrostalot on varustettava sprinklerein, ne ovat myös muita kerrostaloja paloturvallisempia. Silti 3 miljoonan asunnon Metsä-Suomessa puukerrostaloja on yhä alle 100. Tilanne on kuitenkin nopeasti muuttumassa. Eri puolille maata on rakenteilla ja suunnitteilla tuhansia uusia puukerrostaloasuntoja. 2020-luvusta odotetaankin käännekohtaa suuren mittakaavan puurakentamisessa. Mua kiinnostaa siinä materiaalina oikeastaan se niin tunnelma ja lämpö ja semmoinen tietty fiilis, mitä sillä voi tuottaa. Ja sitten tavallaan siitä lähtee jotenkin niin, että musta tulee sellainen olo, että siinä on niin materiaalissa on joku tietynlainen niin identiteetti. Ja sitä kautta oikein hyödynnettynä sit saa jotain muuta irti, kuin ehkä muuten pystyy tekemään tai rakentamaan. Eli kiehtoo se semmoinen tietty omaleimaisuus tai ylipäätään se materiaalin niin mahdollisuudet. Et mun mielestä niin arkkitehtuuri on semmoista arjen taidetta ja se muodostuu siitä, että materiaalia hyödynnetään niin, että se jotenkin antaa semmoista lisää tai asuttavuutta, koettavuutta niihin ratkaisuihin. Ehkä sellainen ajattelutapa, että kun puun kaataa, niin sitä haluaa käyttää niin, että se elinkaari on mahdollisimman pitkä. Että siitä ei tehdä jotain väliaikaista, jotain kertakäyttöistä, vaan tavallaan se arvokas asia niin jatkaa eteenpäin. Monta sukupolvea mieluusti eteenpäin, niin se on niin kiinnostava lähtökohta. Meillä on tämmöinen urbanisoitumisen vaihe käynnissä jälleen kerran Suomessakin. Eli tietyt kaupungit kasvaa ja keskittyy ja siellä on tarve isolle massalle asuntoja, jolloin tavallaan niin puurakentaminen voi olla siihen yksi ihan hyvä vaihtoehto. Mutta sitten kun me tarkastellaan globaalisti tätä tarvetta ja ihmiskunnan niin tarvetta löytää oikeasti kestävämpiä ratkaisuja, niin mä näen, että siinä on niin todella iso tarve puurakentamiselle olemassa. Maailmalla etsitään oikeasti vaihtoehtoja nykyratkaisuilla ja puuta pidetään yhtenä todella potentiaalisena vaihtoehtona niin kuin ympäristönäkökulmaan tarkasteltuna. Kiinnostusta on ollut todella paljon. Sitä oli jo silloin 2015, kun tämä ensimmäinen talo valmistui ja luentokutsuja ja semmoista kohinaa tuli tosi paljon, että en mä olettanut, meitä alun perin tilattiin kumminkin kerrostalo, joka on puusta. Ei mitään sen ihmeellisempää. Että siitä tuli sitten tavallaan niin kiinnostava kohde, että se on myös muutakin kuin pelkkä kerrostalo puusta. Että se on myös hyvä arkkitehtuuri ja sitten muodostuu niin kuin miellyttävää ympäristöä myös tähän paikkaan. Eli siinä on niin kuin monta asiaa tietysti. Mutta mä en missään nimessä halua toistaa niinku asioita. Mä haluan enemmänkin kehittää niitä. Eli ratkaisut pitäisi niinku tavallaan kehittyä, että niissä pysyy mielenkiinto päällä. Että mun mielestä sellainen ajatus, että me vaan toistettaisiin tätä ratkaisua niinku jatkossa, niin kuulostaa äärimmäisen ikävyttävältä. Että enemmänkin pitää kehittää uusia, parempia, erilaisia ratkaisuja, jotka sitten pohjautuu toki näihin kokemuksiin, mitä näistä saadaan. Meillä on sellainen tapa, että me valitetaan aina, että meillä ei ole puurakentaminen, se on alkeellista tai mitä on. Siinä me ollaan kumminkin tässä edessä maailman suurimmassa CLT-moduleista tehdystä puukerrostalokorttelissa, joka on tehty Suomesta, josta hyppää Yaleista ja ympäri maailmaa porukkaa katsomassa, että mitä täällä on tehty. Eli me helposti ei nähdä niitä mahdollisuuksia, niitä todellisia niin kuin asioita, mitä meillä on lähellä. Kyllä meidän niin kuin koko kansakuntana pitäisi uskaltaa ehkä niin kuin hyväksyä, että meillä on tällaiset lähtökohdat ja sitten mitä me löydetään siitä, joka on oleellista ja tehdä siitä jotain paremmin. Eikä me ollaan entistä kiinnostuneempia siitä, että metsä on muutakin kuin pelkkä raaka-aine. Ja jos sieltä raaka-ainetta kerätään, niin se pitää tehdä jotenkin kestävästi ja kiinnostavasti niin, että siitä saadaan niin oikeasti jotain arvoa siitä hommasta. Ehkä Suomen pitäisi elää kestävästi sitä metsästä ja sillä tavalla, että se kehittyy myös niin kuin luonnonvarana tai semmoisena käyttövarana niin kuin muutakin kuin pelkkänä sahatavarana tai sellun raaka-aineen. Mä näen, että me eletään niin kuin ison murroksen aikaa siinä mielessä, että se muutkin arvot uskalletaan myöntää kuin se, että sitä metsää hyödynnetään vaan tietyllä hyvin niin kuin suppealla tavalla. Eli se taas tiettyä monimuotoisuutta tulee lisää ja lisää koko ajan. Ja se on mun mielestä vaan pelkästään hyvä asia. Tervanpoltto, rakentaminen, kirjallisuus, metsästys, kaskeaminen. Kulttuuri kumpuaa ihmisen tarpeista. Ja niin kauan kuin ihmisiä on ollut, metsiä on hyödynnetty tarpeiden tyydyttämiseen. Metsät ovat aina olleet kulttuurimme kannattelijoita.
Tuli kuuluu metsään, on aina kuulunut. Ilman ihmistä pohjoinen metsä palaisi muutaman 100 vuoden välein. Sen sytyttäisi salama. Satojen vuosien ajan metsää poltettiin tarkoituksella peltomaan raivaamiseksi. Kaskitulet loimusivat asutuksen ympärillä, muokaten maisemaa ja ylläpitäen kaskiviljelykulttuuria. Tämäkin metsäpalo on tahallaan sytytetty. Hämeen ammattikorkeakoulussa tutkitaan, miten tuli vaikuttaa metsän elpymiseen. Hallittua kulotusta tarvitaan, sillä metsä palaa ani harvoin Suomessa enää itsestään. Tuli voi lisätä luonnon monimuotoisuutta. Siinä missä kaskeamisesta kehittyi kaskikulttuuria, uitto yhdisti kaksi meille tärkeintä luonnonmaisemaa, metsät ja vesistöt. Puun uiton ympärille kasvoi kokonainen elämänmuoto, jolla on ollut suuri vaikutus käsitykseemme metsiemme ja myös reittivesiemme arvosta. Uitto oli 60-luvulle asti merkittävin tapa kuljettaa puita. Vielä nykyisinkin hinaajien vetämiä satojen metrien uittolauttoja voi nähdä Saimaalla. Suurin osa puusta kulkee kuitenkin rekkojen kyydissä. Metsästä kumpuava kulttuuri elää ja uudistuu. Mitä enemmän metsällä on arvoa,
sitä parempi se työllisyydelle, kansantaloudelle, ilmastolle ja luonnolle on. Käsityönä valmistettavissa design-kalusteissa puu on arvokkaimmillaan. Fiskarsin Ruukissa Länsi-Uudellamaalla syntyy huippusuunnittelijoiden luomia puisia arvohuonekaluja. Mietittiin, että miten tämmöinen tekeminen, johon nykyään enemmän ja enemmän kuuluu myös kestävä kehitys, kuinka me kerrotaan tämä ajatus maailmalle. Kutsuttiin 12 hyvinkin erilaista muotoilijaa. Osa suorastaan tähtiä, ihan maailman huippuja, osa nuoria lahjakkuuksia. Ja näin me sitten julkistettiin nikarimaisesti yksi uusi huonekalu joka kuukausi. Tällä tavalla sitten lähdettiin aukaisemaan tätä nikarin tapaa tehdä huolellisesti käsin Suomessa huonekaluja. Ja nämä tuotteet on saanut valtavan hyvän vastaanoton ja osa niistä sanoisin, että on jo saanut omalla laillaan semmoisen sijan maailman muotoilukentässä. Ehkä jopa tituleerataan klassikoiksi. Nyt ollaan jo useamman vuoden ajan keskitytty juuri siihen, että tehdään parasta mahdollista laatua. Tavoite on kunnianhimoinen, että koska Suomessa käsin tehdään jotain koko puusta, niin lopputuloksen täytyy olla omalla laillaan ajaton ja laadukas jokaiselta osa-alueelta. Ollaan hyvin onnellisia siitä, että ollaan päästy kansainvälisesti esille ja juuri alan tietoisuuteen ja pystytään tekemään maailman parhaiden arkkitehtitoimistojen, sisustusarkkitehtitoimistojen kanssa työtä. Ja edelleen tuotetaan uutta jatkuvasti niin nuorien, kotimaisten kuin kansainvälisten muotoilijoiden kanssa. Asiakkaina kansainvälisesti on nyt aika semmoisen selkeän alueen toimijat. Meillä on paljon museoita. Esimerkiksi nyt ihan uusimpana ollaan hyvin iloisia tästä Victoria and Albert Museumista, joka rakensi ihan kokonaan uuden museon Skotlantiin. Tässä toimii palkittu kuuluisa arkkitehtitoimisto Kengo Kuma Japanista arkkitehtina, ja siellä on sitten Fiskarsin Ruukissa vesivoimalla ja käsin valmistetut Kari Virtasen suunnittelemat vieraspenkit. Ja lisäksi voi mainita esimerkiksi maailman ehkä vaikutusvaltaisimman ravintolan Kööpenhaminassa Noman, jossa me saatiin kunnia olla ainoa tämmöinen vakiotuotteen toimittaja. Konserttisaleja, yliopistoja, julkisia tiloja, kansainvälisiä suuria yrityksiä, pankkeja, hyvinkin laidasta laitaan ollaan saatu tehdä. Täällä omissa studiotyöpajatiloissa ei pystytä tekemään suuria sarjoja. Nämä on rajalliset nämä tilat, tämä on tämmöinen oma pittoreski maailmansa. Me tehdään täällä testejä, uusia tuotteita, tuotekehitystyötä. Kaikkein vaikeimmat tuotteet me valmistetaan aina 100% täällä oman katon alla, ja pienet sarjat pystytään tekemään täällä. Mutta sitten meillä on todella mukava kokonaisuus, tämmöinen yhteistyökumppanien ryhmä ympäri Suomen, ihan yhden miehen verstaista suurempiin tehtaisiin, jotka sitten valmistaa eri tuotteita. No ja totta kai me jatkuvasti etsitään myös uusia tekijöitä. Kun näkee, miten esimerkiksi Tanskassa designhuonekaluala voi ja kuinka valtavan kokoisia yrityksiä mahtuu niin pieneen maahan, niin paljon maahan, jossa ei edes kasva oikeastaan omia metsiä juurikaan, niin siitä voi päätellä, että totta kai jos on osaamista ja kiinnostusta alaan ja asennetta, niin kaikki on mahdollista vielä Suomessa. Meille mahtuu ihan hyvin vaikka kuinka paljon tekijöitä. Missä tahansa toiminnassa, oli asiakas sitten julkinen yhteisö tai yksityinen, ihan kotiasiakas, vähittäismyyntiasiakas, niin tuote, joka osoittautuu omalla laillaan hankkimisen arvoiseksi, jota joutuu miettimään, johon rakastuu ja jota pohtii sen hankintaa, joutuu toivottavasti vähän säästämäänkin rahaa, että sen sitten ostaa onnellisena itselleen, niin se säilyy. Sitä ei osteta jo valmiiksi ajatellen, että mä voin sitten aina heittää tämän pois, jos mä en tykkääkään tästä. Sen todella pitää myös kestää aikaa esteettisesti ja laadullisesti, teknisen laadun osalta, niin nämä on sellaisia asioita, mitkä on hirmuisen tärkeitä tulevaisuudessa, toivottavasti yhä laajemmin ihan kansainvälisellä tasolla. Ja se on meidän koko ydinajatus.
Vuodesta 1985 vuoteen 2000 puunjalostuksen arvo puukuutiota kohden kaksinkertaistui Suomessa. Sitten vauhti hiipui. Metsätaloudesta alettiin puhua auringonlaskun alana. Nyt suunta on kääntymässä uudelleen kasvuun. Uusia metsätuotteita nousee otsikoihin lähes viikoittain. Puusta on tullut taas haluttua. Paitsi uusia tuotteita, puusta luodaan myös uutta metsästä kumpuavaa kulttuuria. Ehkä jostain keksinnöstä tulee aikanaan uiton ja kaskeamisen kaltaista kansanperinnettä. Janne Poranen, Spinnova Oyn toimitusjohtaja, tekstiililankaa puukuidusta suunnitellaan. Ja tässä sain sen linnakutsun, niin sitten kerroin tiimille, että nyt pitää tehdä sitten mulle vähintään frakkiliiviä, solmukeja, jotain taskuliinaa sinne linnanjuhlille ja samaten vaimolle jotakin koristelua siihen iltapukuun. Ja siinäkin onnistuttiin, että kuukaudessa tehtiin itse kuidut ja langat ja tehtiin itse kankaaksi asti ja sitten paikallinen pieni toimija tästä Jyväskylästä neuloi meille niistä sitten ne asusteet. Ja kaikki on kysynyt, että mihin tämä meidän kuitu kelpaa ja mitä sitä voi tehdä, niin mä oon sanonut, että ainakin linnanjuhlille se kelpaa. Ostamme, käytämme ja kulutamme yhä enemmän vaatteita. Niiden valmistaminen ei kuitenkaan ole harmitonta. Pikamuodin lyhyt ja kiivas kierto tekee vaateteollisuudesta yhden maailman saastuttavimmista. Vaatteita valmistettaessa syntyy 10% maailman hiilidioksidipäästöistä, enemmän kuin parjatuissa lento- ja laivaliikenteessä yhteensä. Suuri osa vaatteista valmistetaan puuvillasta. Sen tuotanto saastuttaa vesiä, köyhdyttää maaperää ja kuluttaa runsaasti vesivaroja. On selvää, että tulevaisuudessa vaatteitakin on valmistettava nykyistä ekologisemmin ja kestävämmin. Tähän tarpeeseen etsitään vastausta Jyväskylässä. Tämä ei ole jätskiä, vaikka ehkä vähän näyttää siltä. Eli tämä taitaa olla tällä hetkellä kuusta. Eli tämä on 100% puuta. Tämä on se meidän raaka-aine, eli hyvin hienoksi jauhettu puukuitu. Tätä me lähdetään työntämään sitten pienen reiän läpi ja sitä kautta pystytään tekemään siitä se ohut tekstiilikuitu, tekstiilifilamentti. Spinnovassa kehrätään lankaa sellukuidusta. Ilman kemiallisia prosesseja valmistettava lanka on vähäpäästöistä ja helposti kierrätettävää, ja se kuluttaa vain murto-osan vettä puuvillan tuotantoon verrattuna. Odotukset ovat korkealla. Patentoidun innovaation toivotaan mullistavan maailman tekstiiliteollisuutta. Omien käsien läpi meni valtava määrä erilaisia innovaatioita silloin, kun oli tutkimuslaitoksessa johtamassa tätä, sanotaan, biomateriaalitutkimusta. Ja sitten kun tämä tuli eteen, niin itse piti heti ensimmäisenä päivänä, että tämä on parasta, mitä on koskaan nähnyt tällä sektorilla. Edelleen on sitä mieltä tällä hetkellä, ketkä meillä on töissä teknistä kehittäjistä, niin tullaan paperiselluteollisuudesta. Eli itsekin on ollut siellä 15-20 vuotta tutkimusmaailmassa kehittämässä sitä, että miten puusta tehdään paperia. Nyt me ei tehdäkään sitä arkkimaista rakennetta, vaan me pyritään laittamaan niitä hienoksi jauhettuja mikropuukuituja peräkkäin ja saada sitoutumaan ne toisiinsa samalla tavalla, mitä paperinteossa tehdään. Eli se kaikki perustuu siihen kovaan osaamiseen, mitä meille on kehittynyt paperiselluteollisuuden puolella. Keksintö on jo herättänyt suurta kiinnostusta maailmanlaajuisesti. Merkittäviä rahoittajia on löytynyt sekä kotoa että ulkomailta.
Vuoden 2019 alussa käynnistyneessä pilottilaitoksessa teknologian toimivuus varmistetaan. Sen jälkeen menetelmä on valmis monistettavaksi ja lisensoitavaksi. Maailman valloitus voi alkaa. Spinnovassa sellulangan tuotantoa on kehitetty matkimalla hämähäkin tapaa kutoa verkkoa. Hämähäkin seitin kudontaan käyttämä proteiini kun on yllättävän samankaltaista kuin nanosellu. Kuvitellaan monesti, että ihminen osaa kaikki jutut tehdä parhaalla tavalla ja sitten jos verrataan luontoon nyt vaikka tähän hämähäkkiin, että miten tehokkaasti se tekee sitä seittiä. On jotakin arvioita tehty, että parhaimmillaan ihminen on ehkä vain noin 1000 kertaa huonompi verrattuna hämähäkkiin siinä tehokkuudessa, että kuinka nopeasti saa tehtyä, kuinka vahvaa, kuinka venyvää, kuinka ohutta. Potentiaali on tosi iso, että kaikki suurin piirtein jonkinlaista vaatetusta laittaa päälle. Joka päivä maailman väkiluku kasvaa. On tehty arvioita, että vaikka otetaan kaikki nykyiset tekstiiliteknologiat käyttöön ja otetaan niiden kasvu huomioon, niin silti meille ei riitä tekstiilimateriaaleja seuraavan 10-20 vuoden päästä. Joka tarkoittaa sitä, että jotakin uutta on pakko kehittää. Ja nyt sitten yhtä aikaa meillä on tietenkin se kasvu siellä taustalla, että mitä tarvitaan tulevaisuudessa. Mutta suurempi tavallaan ajuri meille on se, että pystytään kehittämään, tekemään semmoista kuitua, joka tehdään täysin niin kuin poikkeavalla tavalla, että se on kestävällä pohjalla ja se on ekologista. Toinen niin kuin oma motiivi oli se, että meni reppu selässä ympäri maailmaa kertomaan sitä, että kuinka huimia innovaatioita meillä täällä Suomessa ja tavallaan metsäsektorilla on. Ja sitten toisaalta joutui koko ajan niin itsekin miettiä sitä, että meillä ei ole hirveästi semmoisia esimerkkejä, että niistä olisi pystytty lähteä rakentamaan uutta liiketoimintaa. Ja nämä asiat kohtasivat sitten tässä hyvin ja tuli semmoinen itselle mieli, että kai se on sitten niin esimerkin kautta yritettävä näyttää ja lähettävä tekemään sitä, että ei ainakaan tarvitse itselle sitten miettiä jälkeenpäin kiikkustuolissa, että kun ei tullut yritettyä, että vaikka senkin homman näki, että perustettiin omat labrat, omat pilotit, lähdettiin viemään voimakkaasti eteenpäin ainoastaan sillä ajatuksella, että tehdään tämä globaalisti isoon mittakaavaan. Sitten kun päästiin liikkeelle, niin ei ole oikeastaan ajatustakaan laittanut sille, että tässä alkaisi niin hirvittelemään, että joka päivä mennään niin ylös ja alas. Että jos miettisi sitä, että mikä voi mennä pieleen, niin silloin voi kyllä kertoa, että tämmöisiä hommia ei pian lähteä. Että se on väärä, että me koko ajan ajatellaan positiivisesti ja mietitään niitä mahdollisuuksia. Tunnistetaan tietenkin järkevästi koko ajan niitä haasteita, mitä on edessä, mutta toistaiseksi kaikista on päästy yli ja uskotaan, että päästään jatkossakin. Muovinen huominen pelottaa. Muovijätteen peittämät rannat ja meressä ajelehtivat valtioiden kokoiset muovilautat järkyttävät kaikkialla. Samalla ne luovat markkinoita muovien korvaajille. Pitkän päivätyön paperiteollisuudessa tehnyt purjehduksen harrastaja Markku Hämäläinen alkoi pohtia, voisiko meriä saastuttavan muovin korvata pakkauksissa vähemmän haitallisella sellulla. Ympäristö kiittäisi ja samalla paperitehtaille saataisiin uutta tuotantoa paperin kulutuksen vähentyessä.
oli tämmöinen Saaristomeren paperi-insinööriyhdistyksen kokous Turun saaristossa yhden saunan lauteella. Sitten yksi vanha kartonkikaveri sanoi mulle, että tämmöinen kuppikartonki olisi hyvä asia ja nyt uusi teknologia on tulolla, että se kupin barrier-kerros voitaisiin tehdä semmoisella aineella, joka ei ole muovia, eli se kuppi on kierrätettävä. Ja aloinkin sitten viemään eteenpäin sitä. Tähän saakka kahvikuppikartongit, samaten kuin erilaiset muutkin tällaiset suojakerroskartongit, muun muassa maitotölkki, niin on päällystetty muovilla. Ja se estää sen, että tämä kierrätettävyys olisi helppoa. Ollaan sitten selvitetty, että mitä nämä loppukäyttäjät, mikä heille on kaikkein tärkein asia, niin tämä kierrätettävyys on nimenomaan se avainkysymys. Ja sen jälkeen tulee se, että kartonkijätteen, jos sitä ei pysty kierrättämään, niin se voi polttaa puhtaasti. Näiden paperituotteiden kysyntähän on taantunut ja jossain vaiheessa näytti siltä, että koko Suomen metsäteollisuus taantuu. Mutta sitten on tullut tämmöisiä, jos voi sanoa high-tech-tuotteita. Tämmöinen kierrätettävä barrier-kartonki on yksi, mutta sellustahan on tehty kaikenlaisia hienoja keksintöjä. Että uskon, että nimenomaan nämä high-tech-tuotteet on se, millä tämä Suomen metsäteollisuus ratsastaa seuraavat vuosikymmenet. Tähän maksaa rahaa jumalattoman paljon ja mulla oli kuitenkin muutama hyvä vuosi takana. Mun ollut tämmöinen oma konsulttifirma. Mulla oli säästöjä, jotka kyllä kaikki absoluuttisesti hupeni tähän hommaan. Ja sitten mulla oli aika uusi purjevene. Ja kyllä sitten, kun oltiin jo tämän projektin melkein maalissa, niin siinä tuli viime hetken vaikeuksia, jotka taas sitten pakotti laittamaan lisää rahaa tähän. Ja kun pankkitili oli tyhjä, niin vene oli pakko myydä ja se oli kyllä kieltämättä aika katkera paikka, kova paikka. Mutta jälkeenpäin ajatellen, niin kyllä se viimeinen riski kannatti ottaa. Usko ei ole missään vaiheessa mennyt. Tämä kartonkimaailma, ihan sama, että oletko koneen suunnittelija, tuotantomies vai myyjä, niin kaikki mikä on uutta, niin se on todella hankalaa. Että ainoat asiat, mitkä menee läpi, on ne, joita on tehty ainakin 50 vuotta. Ja se oli mulle jonkinnäköinen yllätys. Mulla on tämmöinen painopaperitausta ja painopaperi-ihmisetkin on vähän niin kuin vanhanaikaisia, mutta tämä kartonkimaailma on kuin jotain ihan muuta. Tämä niin kuin mun sukupolven insinöörikunta, niin kaikki piti olla aina nopeampaa, leveämpää ja valkoisempaa. Ne oli suurin piirtein ne kriteerit. Että lähdetään tuosta markkinoiden tarpeesta liikkeelle, niin se oli ainakin mun mielestäni aika pientä. Että kyllä se oli hyvin pitkälle tämmöinen teknologialähtöinen, insinöörivetoinen. Kun kuuseen tulee vaurio, puu alkaa hoitaa itseään pihkaa erittämällä. Lapissa kuusen pihkaa on käytetty perinteisesti myös ihmisten ihovaurioiden, ihottumien, paiseiden, rohtumien ja haavojen hoitoon. Sittemmin tutkimus on vahvistanut pihkan tehon. Pihka estää sienten ja haitallisten mikrobien toimintaa, vähentää tulehduksia ja edistää ihon uusiutumista. Suomalaisesta kuusen pihkasta valmistettua voidetta käytetään ihotulehdusten ja muun muassa hankalien painehaavojen hoidossa jo useiden maiden huippusairaaloissa. Markkinat ovat suuret,
sillä vaikeat ihovauriot ovat lisääntyneet nopeasti allergioiden ja kakkostyypin diabeteksen yleistyessä. Risto Joupperin kuusenpihkasaalis päätyy Kollarissa toimivan Repolarin tuotantopäällikön Kyösti Vanhan arvioitavaksi. Nostanko? Pitäisi veikkaa paljon siinä on. 15 kiloa. Se on kurtakko sellaista. 16 kiloa on aika tarkoin. 16, hyvä. Sunhan laatu on aina ollut hyvä. Se on siitä vanhalta harvennusalueelta. Niin kuitenkin. Jouraat siinä on ja sitten oli sillä niitä leimattuja puitakin, jotka oli jäänyt kaatamaan. Joo. Semmoista se on. Joo. Kyllä se pihkalle tuoksuu. Joo, mä oon haistellut. Se on kuivaa, hyvin kuivaa. Niin, tuossa on vähän tuoreempaa. Oli kuiva kesä, mutta tää on kuivaa. Tosi kuivaa pihkaa. Tässä on kuljettua, tässä voi olla 30 vuotta vanhaa, 20 vuotta ja tää on niin muutama vuoden. Se harvennushakku on siinä tehty parikymmentä vuotta sitten. Joo. Niin siitä tuli. Niin, nämä on niitä varmasti. Ja toi on sitten, kun oli oksaa katkennut ja muuta. Firma kiittää ja minä kiitän. Rahat tilille. Kiitos. Homma toimii. Selvä. Moro. Palataan. Päijät-Hämeen keskussairaalassa ortopedian ja traumatologian erikoislääkärinä työskentelevä Arno Sipponen on pihkasalvaa tuottavan Repolarin sielu. Tuotanto pohjautuu pitkälti hänen väitöskirjaansa pihkan vaikutuksista. Kun mä valmistuin Saksasta lääkäriopiskelukoulusta, tämä oli vuosituhannen vaihdetta, sitten menin Kolariin, Lappiin terveyskeskukseen töihin terveyskeskuslääkäriksi. Ja siellä tutustuin tähän kyseiseen hoitomuotoon, jota siellä oli käytetty aika ajoin potilailla. Ja totesin sitten myöskin, että tämä kerta kaikkiaan näyttää toimivan ja siitä lähti tutkimustyö liikkeelle. Ollaan tehty hyvin laajalti tutkimuksia, niin perustutkimusta kuin myös potilastrajaleita. Ja kyllä sen voi sanoa, että siinä on ihan objektiivinen teho, joka on osoitettavissa. Kysymyksessä ei ole mikään huuhaa-hoito silloin, kun se salva on valmistettu modernein metodein. Siinä on oikeastaan 4 eri biologista vaikutusmekanismia. Se on hyvin voimakkaasti antimikroobinen. Se tuhoaa esimerkiksi haavassa olevia bakteereita. Se on niin sanotusti anti-inflammatorinen, eli estää ylitulehdusreaktiota. Se edistää niin sanottua reepitelisaatiota, eli haavan umpeutumista, ja lisäksi sillä on niin sanottuun biofilmiin vaikutus. Se estää uuden biofilmin muodostumista ja tuhoaa olemassa olevaa biofilmiä. Ja tämä biofilmi on semmoinen ikään kuin bakteereiden yhteenliittymä, joka pitää saada hoidettua, että se haava paranee. Sitä käytetään Suomessa hyvin laajalti sairaanhoidossa, erikoissairaanhoidossa ammattilaisten toimesta, mutta sitä käytetään myös laajalti kotihoidossa, erilaisiin pienempiin kotihoitoisiin nirhaumiin. Suomen rajojen sisäpuolelta myös ollaan myyty hyvin paljon ulkomaille. Muun muassa Britanniassa Abilar pihkasalva on saanut niin sanotun kassakorvattavuuden, joka on tietynlainen osoitus siitä, että kyseinen tuote on niin tehokas kuin myös kustannustehokastakin hoitoa. Britannian lisäksi myyntiä on muuallakin ulkomailla, Kreikassa, Itävallassa, Puolassa, näin muutama esimerkki mainitakseni. Kyllä mä uskon, että silloin kun kysymyksessä on hoito, joka on kustannustehokasta ja se on luonnosta peräisin oleva hoitomuoto ja se on objektiivisesti tehokasta, niin uskon, että on hyvin laajat mahdollisuudet ympäri maailmaa. Sitten ruvetaan hoitaa herra Lankisen haavaa. Minusta tulevaisuus näyttää hyvältä. Tämä kyseinen salva on ollut myynnissä nyt reilu 10 vuotta, mutta sen lisäksi yrityksellä on hyvin laajalti erilaisia pihkaan perustuvia tuotteita, ei vain ihmisten hoitoon, vaan myös eläinten hoitoon, muun muassa koiran korviin ja erilaisia muita eläintuotteita. No niin, laitetaan sitten tämä ulompi jalahaava seuraavaksi. Meillä on jatkuva tuotekehitys päällä ja siinä on paljon lääkäreitä, joilla on laaja tutkimustyöhistoria, niin jatkuvasti tehdään tutkimustyötä ja tuotekehitystä. Pyritään nyt lähinnä ulkomaiden osalta
lisäämään myyntiä ja löytämään muita maita, joissa myynti voisi lähteä lentoon. Kun tämä tutkimus alkoi, niin oli hiukan epäileviä kannanottoja kollegojen puolelta osittain, mutta nykypäivänä aikaan mennyt, niin kollegat suhtautuvat tähän hyvin positiivisesti, lähes järjestäen. Kyllä se voi olla leikattu nilkka vähän kipeä. Noin. Sitten vielä varpaat paljaaksi. Noin. Täytyy myöntää, että nyt kun tätä pihkatutkimusta on tehnyt nyt toistakymmentä vuotta kollegojen kanssa, itsehän en yksinäni sitä tee, vaan meillä on laaja joukko porukkaa, jotka tutkimusta tekee, niin kyllä silloin kun metsässä kävelee, niin pakko myöntää, että kyllä sitä ehkä tulee vähän sillä silmällä katsottua, pihkasilmällä. Valtio ja kunnat omistavat Suomen metsistä noin 1/3. Jokainen Suomen kansalainen on siten metsänomistaja ja voi ainakin epäsuorasti vaikuttaa siihen, mitä yhteisissä metsissämme tapahtuu ja miten metsävarojamme hyödynnetään. Selkeästi suurinta osaa tuottavasta metsämaasta hallitsevat kuitenkin yksityiset metsänomistajat, joita on Suomessa jo 600 000. Se on väkilukuun suhteutettuna enemmän kuin juuri missään muualla. Metsää omistaa 14% kansasta. Vielä jokunen vuosikymmen sitten tavanomainen metsänomistaja oli maalla asuva, vähän kouluja käynyt maanviljelijämies. Nykyisin tyypillistä metsänomistajaa ei enää ole. Joka 4. metsänomistaja on nainen ja yhä useampi metsää omistava asuu kaupungissa kaukana metsästään. Perinteisin ansaintatapa, hakkuu, ei enää ole ainoa keino saada metsästä tuottoa. Myös pihkan, koivunmahlan ja kuusenkerkkien keruu sekä pakurikäävän poiminta ja viljely voivat kasvattaa metsänomistajan tilipussia. Tuottoa voi saada myös metsiä suojelemalla ja metsästysoikeuksia myymällä sekä esimerkiksi metsäalueita vuokraamalla matkailuyrittäjien käyttöön. Oman lisänsä tuovat sienestys ja marjastus, jotka ovat jokamiehen oikeuksien takia kaikkien suomalaisten ulottuvilla. Helsinkiläinen Maija Parviainen on toisen polven kaupunkilaismetsänomistaja. Itse hän ei metsätöissä käy, vaan työllistää mieluusti paikallisia metsänhoidon osaajia. No mä oon siis perinnyt metsää sekä äidiltäni että isältäni ja isä on perinnyt sitten molemmilta vanhemmiltaan. Et meillä on tämmöinen kaupunkilaismetsänomistajien traditio suvussa ja perheessä. Siis Suomessahan hyvin suuri osa metsänomistajista asuu nykyään kaupungissa. Ja osa on sitten semmoisia, että ne on kotitilan maista erotettu heille palstat joskus, mutta hyvin paljon on myös mun kaltaisia, jotka ei ole koskaan asuneet sillä paikkakunnallakaan, missä on metsä. Se on ollut mulle niin kuin lapsesta asti selvää, että kun vanhemmilla on metsää, niin kyllä minäkin joskus metsänomistajaksi tulen. Ja siinä on myös semmoinen mukava taloudellinen puoli asiassa. Mä käyn metsässä kävelemässä ja sitten marja-aikaan marjastan syksyllä sienestä, varsinkin suppilovahverot on mun suosikkejani. Sitten se, mitä metsässä hyödynnän, on tietysti tämä metsän omistamisen riemu, että pitää suunnitella metsätöitä ja käydä katsomassa, että miten on hakattu ja miten on istutettu ja miten ne taimet jaksaa. Mä oon vähän niin kuin metsän äiti sillä lailla. Katson perään huolta ja siihen tyyliin.
Mä luulen, että miesmetsänomistajat ajattelee enemmän sitä metsätöiden ja metsien taloudellisten arvojen ja hakkuiden ja tämmöisten kautta. Et ehkä naiset enemmän ajattelee sitä marjastusta ja säilömistä ja luontoa ja lintuja ja kaiken maailman öttömönkiäisiä, mitä täällä metsässä asuu. Se on tosi hyvä, että nyt on päästy tästä ainoasta mahdollisesta metsänhoitotavasta, tästä avohakkuuhommasta eroon. Se ei ole enää niin pakollista kuin mitä on aikaisemmin ollut. Mutta metsänomistajan on varsinkin tämmöisen kaupunkilaisen hirveän vaikea tietää, että kenen asiantuntijoiden ääntä sit kannattaa kuunnella. On aivan täydellisen vastakkaisia. Monet sanoo, että ei mikään muu auta kuin avohakkuu ja toiset sanoo, että avohakkuu on hirvittävintä, mitä voi tapahtua. Mutta avohakkuuskin on se, että jos metsä on istutettu joskus sanotaan 60-70 vuotta sitten, kaikki samaan aikaan, niin jos tehdään muuta kuin avohakkuuta, niin silloinhan sieltä otetaan ne kaikkein parhaat pois. Ja sitten vaan huonompia jää jäljelle. Suosisin kyllä sitä jatkuvapeitteistä kasvatusta, mutta se ei sovi kaikkiin metsiin. Sitten on vaikea löytää sellaista asiantuntijaa, joka sanoisi, että mihin minun metsääni mikäkin menetelmä sopii. Mä toivoisin, että entistä enemmän olisi semmoista niin kuin metsänomistajien koulutusta. Olisi mahdollista saada niin kuin monenlaista tietoa ja sitten opastusta siihen, että miten metsiä voi kasvattaa. Kaupunkilaiset metsänomistajat, jotka ei olla niin kuin metsäalan ammattilaisia, niin tarjotaan työtä niille paikkakuntalaisille. Mä en itse aio mennä minnekään metsään kirvesolalla enkä tehdä siellä mitään töitä, koska mä en osaakaan. Ja sitten taas paikkakunnalla on ihmisiä, jotka on sen alan ammattilaisia, joille on ihan hyväksi, että niille tarjotaan töitä. Suomen puuvarat kasvavat metsänhoidon ja ilmaston lämpenemisen seurauksena. Niitä myös hyödynnetään teollisuudessa entistä enemmän. Vuonna 2018 puuta korjattiin noin 76 miljoonaa kuutiometriä, siitä yli 67 miljoonaa kuutiota metsäteollisuuden tarpeisiin. Uudet suuret sellutehtaat ja puupohjaiset tuotteet lisäävät puun kysyntää ja hakkuita. Samaan aikaan kansainväliset sopimukset, joihin Suomi on sitoutunut, lisäävät tarvetta metsien hiilinielujen kasvattamiseen ja luonnon monimuotoisuuden vaalimiseen. Eniten ristiriitoja herättävä kysymys on, millä hakkuutavalla, minkä ikäisinä ja kuinka paljon puita voidaan metsistämme kestävästi korjata, niin että kuluttajien ja asiakkaiden odotukset täyttyvät, kansainvälisiä sitoumuksia kyetään noudattamaan ja metsäluonnon köyhtyminen saadaan pysäytettyä. Haasteet ovat suuria, mutta ne voivat luoda myös uusia markkinoita monipuoliselle suomalaiselle metsäosaamiselle. Avainkysymys on, miten metsätuotteiden arvoa pystytään korjattua puukuutiota kohden nostamaan.
Puut eivät tuota hyvinvointia vain kaadettuina. Kehittyvälle matkailulle metsäluonto on huomattava voimavara ja yhä useammin suoranainen elinehto. Me suomalaiset pidämme usein luontoa ja metsää itsestäänselvyyksinä. Ulkomaalaiselle hiljaisuus, tähtitaivas, marjojen poiminta tai tulilla istuminen on unohtumaton kokemus. Kaupungistumisen myötä luontomatkailun mahdollisuudet ja merkitys hyvinvoinnille on alettu ymmärtää entistä paremmin. Yhä useampi urbaani matkaaja hakeutuu luontoelämysten äärelle. Arctic Treehouse Hotel napapiirillä Rovaniemen kupeessa on yrittäjäpariskunnan Katja ja Ilkka Länkisen yhteinen visio ja täyttynyt unelma. Hotellihuoneet on ripoteltu metsän keskelle kuin isot käpylehmät. Yöpyjiä on käynyt 70 eri maasta ja luonnonläheinen hotelli on saanut useita alan kansainvälisiä palkintoja. Meidän vieraat on todella paljon pidänneet niin kotimaiset kuin ulkomaalaiset ja mikä parhainta on, että he ovat tulleet myöskin takaisin. Se luonto tulee osaksi sitä majoitusta. Haluttiin säästää niin paljon puita, kun vaan suinkin on mahdollista, että yhtään ylimääräistä puuta ei saisi kaataa. Niin meillä urakoitsijoilla ihan tuntuva sakko per puu, jos he vahingoittaa niitä, jotka on leimattu pystyjääviksi puiksi. Koska se on niin mahtava tuo meidän puusto ja täällä kasvaa naavaa ja kaikkia, niin ei sitä, ja kuitenkin 130 vuotta menee ennen kuin meillä on uudestaan vastaavan kokoisia puita, niin tästä syystä oli sitten pieni sanktio, jos näin olisi käynyt. Aika usein meillä on silleen, että sanoo vieraat, jotka käyvät talvella, että haluaa tulla kesällä, ja kesällä käyneet vieraat sanoo, että on pakko tulla talvella sitten. Metsä on ollut hirveän tärkeä osa ihan pikkulapsesta saakka, että se on ollut se paikka, missä ollaan leikitty ja tietyllä tavalla ne leikit sieltä lapsuudesta, kun leikittiin, ne tehtiin käpylehmiä ja niitä laitettiin sitten vaeltelemaan, niin se on jäänyt tuonne niin kuin takaraivoon. Ja itse asiassa meillä se käpylehmä, se inspiraatio tuli niistä lapsuuden leikeistä. 8 vuotta kun asuin ulkomailla, niin kyllä oli ikävä Suomen. Ja ehkä ennen kaikkea sitä, että kun sä saat olla siellä metsän keskessä rauhassa, rauhoittua, ilman että siinä on mitään muuta hälinää ympärillä. Metsä on aina ollut tosi tärkeä ja mä oon opiskellutkin metsäalaa ja en sitten metsäalalle päätynyt töitä tekemään matkailualalle, mutta ne menee täysin lomittain. Siis metsäalan koulutuksesta on ollut niin paljon hyötyä matkailualan paikkoja suunnitellessa ja ohjelmia tehdessä. Ja mehän silloin tällöin, kun tehdään tämmöisiä niin kuin asiakkaille, kannustematkailijoille ohjelmia, niin meillä on yksi semmoinen aivan upea, missä siis asiakkaat tapaa metsurin. Ja ne samalla oppii sitä suomalaisesta metsänhoidosta ja oppii mittaa metsää ja saavat kysyä metsästä kaikkia kysymyksiä. Ja tämä toimii kauhean hyvin myöskin oppimiselämyksenä, eikä pelkästään luontoelämyksenä. Viime talvena oli 3 kiinalaista naista ja he sitten halusivat vaihtaa huonetta. Ja mekin satui siihen respaan sitten ja se yksi nainen, joka oli puheennaisena niiden 2 muun puolesta, niin että he haluavat vaihtaa huonetta. Ja respa sanoi, että no meillä on 1 käpylehmä vapaana, että voidaan toki vaihtaa, mutta saakohan kysyä syytä, että miksi te haluatte vaihtaa. Niin se kiinalainen puheennainen sanoi, että kun me haluttaisiin kuvata tuota metsää, mutta kun tuossa on niin paljon puita edessä. Ja tämä kertoo ehkä siitä, että niin semmoinen luontotarina ja luontokäsitys tuolla varsinkin Aasian suurkaupungeissa, niin aika kaukana ollaan tästä meidän luontokäsityksestä. Kaikki se well-being ja wellness, niin uskon, että se tulevaisuudessa vielä enemmän merkitys kasvaa. Meillä on iso visio ja kummallakin hirveästi intoa ja halua ja tehdä yhdessä niitä asioita. Mutta toisinaan niin se, miten siinä niin maalin päässä, niin on vähän erilaisia tapoja ja niistä sitten joudumme joskus neuvottelemaan. Joo, neuvotellaan aina välillä kyllä. Mutta lopputulos on kuitenkin se, mikä ratkaisee. Sitten kun on hyvä tiimi, jos se tiimi niin jäsenet tässä tapauksessa molemmat täydentää toisiaan, niin pikkunahinalla se lopputulos kyllä loistaa ainakin pääsääntöisesti. Mitattiin tästä keskimääräisen puun rinnankorkeus läpimitta tästä rinteestä, ja se oli 16 senttiä. Ja noiden käpylehmien tukipilarit, ne on just se 16 senttiä vahvat, että se menee tähän ympäröivään luontoon ja ympäröivään puustoon. Samanaikaisesti niin sitten lähdettiin katsoa niiden paanujen väritystä
Ja lähdettiin hakemaan juuri sen paanun värityksen tuolta, mikä ympäröistyvien metsien ja puiden kaarnasta, että saadaan se sointumaan ja sulamaan siihen ympäristöön mahdollisimman hyvin. Nämä on niin käsittämättömän hienot nämä meidän puitteet, vaikka ei ole sen syvemmällä Lapissa kuin Napapiirillä tai Rovaniemellä. Mutta sitten näille meidän vieraille niin mustikan poiminta siellä, niin se voi olla ihan siis niin iso elämys, että se sitten siihen kokijalleen vaikuttaa loppuelämänsä, että jossain on niin puhdasta. Eiväthän he tule pelkästään sen majoituksen takia, vaan he tulevat hakemaan niitä elämyksiä. Ja se, että se meidän tehtävänä on ollut mahdollistaa niiden elämysten kokeminen ja ollaan laavulla illalla myöhään. Sulla on avotulet siinä ja sä katsot tähtiä tai vielä parhaimmillaan revontulia. Se on semmoinen kokemus, joka jättää sen, jonka he muistaa koko loppuelämän. Metsästys oli pitkään elinehto suurimmalle osalle suomalaisista. Liha takasi elintärkeän proteiinin saannin ja turkikset lämmittivät kylmän pohjoisen maan asukkaita. Metsästys on yhä suomalaisuuden ydintä, erityisesti maaseudulla. Metsästyskortin lunastaa vuosittain noin 300 000 suomalaista. Väkilukuun suhteutettuna se on maailman huippua. Suosion syinä ovat harvaan asuttu maa, riistan saatavuus ja se, että metsästys on Suomessa ollut helposti tavallisen kansalaisen ulottuvilla. Metsästäjät tekevät paljon vapaaehtoistyötä, muun muassa riistaa ruokkimalla ja riistalaskentoja suorittamalla. Riista mielletään myös kasvatettua lihaa eettisemmäksi ravinnoksi. Metsästyksen hyväksyttävyys Suomessa onkin kansainvälisessä vertailussa korkealla. Metsästysseurien väki kuitenkin ikääntyy. Metsästyskulttuurin säilymiseksi olisi tärkeää tarjota nuorille mahdollisuuksia osallistua jahteihin. 20-vuotias Wilhelm Watstein nauttii metsästyksestä, riistaruuan teosta ja luonnossa liikkumisesta. Hän on käynyt metsällä polvenkorkuisesta lähtien. No hyvä metsästäjä tarkoittaa ei pelkästään hyvä ampuja ja hyvä metsässä liikkuja, vaan se on se eettinen työskentely. Ei yritetä ampua päähän tai vastaavaa, vaan ammutaan varma laukaus, joka tuottaa sitten eläimelle vähiten tuskia. Vaikka nytten lain mukaan niin saa ampua hirvilehmän, vaikka sillä on vasa vieressä, niin semmoista ei tehdä ihan siitä syystä, että se ei ole eettistä ampua pieneltä sitä emää pois. Ja sitten tämä lihan käsittely, eli ei heitetä sitä eläintä minnekään likaiselle peräkärrylle ja vedetä missään mudassa turhaan, vaan sitä käsitellään kunniallisesti. Ja metsästyspäivän päätteeksi, jos on useita metsästäjiä, niin pidetään yleensä pieni paraati. Eli pistetään eläimet siihen kuusipedin päälle ja sytytetään tulet ja kiitetään mukana olleita. Ja että kaikki olosuhteet pitää ottaa huomioon, ei ammuta liian pimeässä. Ja ei ole myöskään pakko ampua. Jos menee liian lujaa tai on risuja välissä, niin voi jättää ampumatta. Et ampumaton laukaus on aina varma laukaus. Suomalainen metsäkeskustelu on viime aikoina ollut poikkeuksellisen repivää. Yhteistä näkemystä ei tunnu löytyvän oikein mistään.
Kansalaiset, päättäjät ja niille raportoiva media ovat hämillään. Ketä uskoa, kun tutkijatkin vetävät eri suuntiin, olkoon kyse hiilinieluista, puunkorjuutavoista tai metsätalouden merkityksestä kansantaloudelle. Joskus asioita on hyvä katsoa hieman etäämpään. Euroopan metsäinstituutin apulaisjohtaja Lauri Hetemäki ei pidä eripuraa vain pahana. Mun työ on pääasiassa Euroopassa eri maissa katsoa näitä metsäkysymyksiä. Ja on maita, missä ei ole metsikonflikteja siinä määrin kuin meillä, mutta sitten myös ihmiset ei välitä niistä metsistä. Ja musta tämä, että meillä on konflikteja, sinänsä kertoo, että meillä on monia eri intohimoja siihen metsiin, enkä me pidä sitä niin kuin pahana näin lähtökohtaisesti. No, meillähän asettaa tietysti tämä metsien kestävä käyttörajoitteet, kuinka paljon pystytään puuta korjaamaan ja tietysti monimuotoisuudesta huolehtiminen. Mä en näe niinkään, että se tulee olemaan se ongelma, se puun riittävyys, vaan se, että me tehdään riittävän arvokasta siitä puusta, että se on mulle isompi huolenaihe kuin tämä puun riittävyys. No, vuodesta 1985 vuoden 2000 alkuun jalostusarvo per puukuutio tuplaantui Suomessa. Eli siellä tapahtuu huima hyppäys arvokkaampiin tuotteisiin. Viimeisen 15 vuoden aikana me ollaan pysytty aika lailla samalla tasolla. Ei ole tapahtunut tämmöistä hyppäystä. Nyt se kysymys on, että miten me tehdään se samanlainen hyppäys kuin me tehtiin silloin viime vuosituhannen lopulla. Ja se ei voi tulla muuta kuin näiden uusien tuotteiden kautta ja sitä kautta, että mennään siinä jalostusarvossa eteenpäin. Monipuolisuus on se avainsana. Et jos koko viime vuosituhatta voi sanoa, että niin kuin paperiteollisuus ja sahatavarateollisuus dominoi tätä alaa, niin tulevaisuudessa se koostuu monista eri puroista ja meillä ei ole yhtä voimakasta yhtä sektoria niin kuin esimerkiksi paperiteollisuus oli. Metsät ja terveys on tämmöinen iso nouseva asia, ei ainoastaan tämmöisissä allergioiden tyyppisissä asioissa, vaan paljon laajemmin. Se liittyy sitten myös kaupungistumiseen. Metsät voi toimia myös osittain näiden kaupunkien saasteiden suodattajana. Se voi olla kysymys siitä, että puurakenteiset koulut tai päiväkodit voivat olla terveellisempiä kuin muut. Tämä on hyvin laaja tämmöinen nouseva kysymys. Ja tietysti toinen on sitten se, mikä arvo on terveyden kannalta täällä metsien virkistäytymisellä. Tämä on mielen tilaan vaikuttavaa. Mitä enemmän me kaupungistutaan, sitä enemmän tämmöisten kysymysten kanssa me ollaan edessä ja sitä tärkeämmäksi ne tulee. Tulevaisuuden kysymysmerkki ja haaste on tämä ilmastonmuutos. Ja musta se on selkeästi iso asia, joka voi muokata tätä tulevaisuutta ja meidän metsien käyttöä. Meillä nämä äärevät ilmiöt tulee lisääntymään. Talvet vähenee, myrskyt voi lisääntyä, kuivuuskaudet voi lisääntyä, hyönteistuhot lisääntyä merkittävästi, joka me jo nähdään esimerkiksi Pohjois-Amerikassa ja Keski-Euroopassa. No näihin sitten pitäisi yrittää sopeutua ja se voidaan tehdä metsähoidon toimenpiteillä, yrittää sopeutua tähän. Ja varmaankin se tarjoaa myös uusia mahdollisuuksia keksinnöille, uusille ajatuksille ja niin edelleen. Et toisaalta sitten se metsien rooli ilmastonmuutoksen hillinnässä niin on tietysti iso ja sitä kautta myös tämän biotalouden. Et jos me ajatellaan näitä globaalia tavoitteita ja niin sanottuja isoja megatrendejä, niin kyllä ne kaikki on sinne kallellaan, että metsällä on yhä isompi rooli niiden saavuttamisessa. Ja se on se positiivinen puoli. Tulevaisuudessa ihmisillä tulee varmasti olemaan erilaisia odotuksia metsiin. Toiset on kiinnostuneita siitä puunjalostuspuolesta, toiset on virkistyksestä, toiset monimuotoisuudesta, suojelusta. Ja osittain ne menee päällekkäinkin ihmisten kanssa, eihän se ole joko tai. Ajatus siitä, että mulla on ylpeitä metsistä, tarkoittaa sitä, että jokaisella on syytä olla ylpeä jonkin takia. Yksi tapa sitä ylpeyttä lisätä olisi se, että me tosiaan mietittäisiin, että mitkä on ne synergiat näiden eri metsien käyttömuotojen kannalta. Yritetään niitä lisätä ja vähentää niitä keskinäisiä haittavaikutuksia. Ja meillä tulee olemaan eri käyttömuotoja. Tämä on niin kuin se lähtökohta. Kun metsillä on arvo näissä kaikissa tarkoituksissa, se kertoo siitä, että ihmiset välittää. Meillä tulee aina olemaan toivon mukaan demokratia, jossa ihmiset saa nämä erilaiset toiveensa
demokratian kautta läpi ja sillä tavalla me hoidetaan näitä metsiä edelleen jatkossa, niin kuin mulla on hoidettu viimeiset vuosisadat.